Niin ulos. Tässä on vettä! Ei vittu, voiko? Ei vittu, ei vittu, ei! Mitä? Ei! Mitä? Ei, ota. Ai. Mä varmistan, että oiks vettä. Se on vettä! Nyt se ei oo enää niitä edes toppelaa. Mulla on. Tupper. No niin, mä en päässyt kun nää kaksi ei Ai, suuta sutti ovella tälleen. والأورجينال دي لبابا جي لا اكس بوكس سيريس اكس بابا جي Mä katsoin tää tyhjää ja mä olin... Samuli! Mene tuimaan saatana. Vittu siitä. Ei meillä oo plans of ikää. Tää mennään. Oli hieno. Voi tää. Kasvi! Oh no! Se ampuu! Run! Tää PH:lla. Premade. Kuin Moni, kuin iso remate. Wild. Ei sitä niin hyvä mappi oo. Ei sitä niin hyvä mappi oo. Sitä on parasta. Ei tää paha, tää on vielä handable. Canceling match. Ei. Miks? Okei, meillä on mahdollisuus. Bännätään Sky. Sky. Mitäs kans kiva? Juu. Club. Les. Oh my god, ei. Älä sano, että nyt tuli 2. Okei. Oho. Mitä vittu?